näyttäisi olevan tyhjä tällä hetkellä, ei näytä punaista olevan. Mä menen kiikarikivärin kanssa sinne katsomaan. Täällä on jos jää, näen jotain, niin katselemme teille. Charlie is being attacked. Bravo is being attacked. We are taking Delta. Charlie is being attacked. Ei ole tiimi ainoa paikka, missä myy kyllä. Shhh! Attack on my mark! G2 haakki, sieltäkin saa halve. Killua vai? Eri opiston kanssa ihan kiva paikka. Charlie is being attacked! Käteen. We are taking Echo. We are taking Golf. Bravo is being attacked. We have lost Charlie. Loppuko ees? Loppu joo. Scout, report in. We have taken Delta. We are taking Charlie. No K-15. We are taking Charlie. Anti-air defenses are active. Tiku spermalikko keskittyy sen pelaamiseen tukeelle. Delta is being attacked. Mä haluutan vain linkos perään. We are taking gold. Shhh! Attack on my mark. Se puolessa välissä spawnin. We have taken Charlie. Aa, siellä on LMG kämpimässä jossain metikössä. We have lost Delta. Ups, sorry. We are taking golf. We are taking Bravo. Charlie is being attacked. Scout, report in. Taken Bravo! Okay.
Focus. Alpha is being attacked. Bravo is being attacked. Bravo is being attacked! Fall back! We must regroup!